Tervetuloa Tulevaisuuden teknologioiden laitoksen videosarjaan. Tällä kertaa kokeillaan vähän uudenlaista konseptia, eli käydään tämmöistä vapaamuotoisempaa keskustelua tällaista aiheesta, mikä on noussut viime aikoina esille. Nythän Turun yliopiston DI-koulutus tulee laajenemaan, ja se tietysti vaikuttaa ehkä osin tänne Tulevaisuuden teknologioiden laitoksen opetukseen myöskin. Ja oikeastaan tämä kysymys, mikä ainakin mä olen kohdannut viime aikoina, on se, että mitä eroa nyt loppujen lopuksi on sitten tällä meidän laitoksen DI-koulutuksella ja sitten meidän perinteisellä maisterikoulutuksella. Kyllä niitä eroja on myös paperilla ja käytännössä. Se olisi varmasti kauhean hyvä olla kokenut molemmat. Pystyy mahdollisimman hyvin vastaamaan tähän, niin Veera, ole hyvä. Niin sä oot tehnyt nyt tämmöisen vainoksen kyllä, tässä. Kyllä, kyllä. Eli mä olen luonnontieteiden kandidaatti ja pääaineenani oli tietojen käsittelytiede, jonka ainejärjestö Asteriski ry on. Ja vaihdoin sitten kandin jälkeen DI-linjalle opiskelemaan tietoturvaa. Miten mä niinku ehkä miellän nämä tutkinnot, niin molemmat on yhtä niinku merkityksellisiä. Mutta se, missä ne eroaa, on ehkä se sisältö, eli mitä niissä niin kuin opiskellaan. Ja se lähtee ihan sieltä kandivaiheesta saakka, että luonnontieteiden kandi eroaa siitä tekniikan kandista. Siellä tekniikan puolella, niin, jota mä en tosiaan ole käynyt, niin siellä on sitä elektroniikkaa muun muassa ja tietoliikennetekniikkaa. Mutta sitten tässä TKT:n kandissa, niin meillä on enemmänkin tämmöistä matemaattista ja tämmöistä algoritmisen ajattelun opettelua. Ja ne molemmat tietenkin valmistavat sinua sitten siihen, että niin kuin maisterilinjaan, mihin sä menet, eli luonnontieteiden kandissa TKT:ltä, niin sä saat hyvän pohjan siirtyä sinne FM-linjaan, ja sitten taas tekniikan kandista saat hyvän pohjan siirtyä TI-linjaan. Mutta tämä vaihdos, niin kuin, se on ihan mahdollinen kyllä. Myös niin kuin ristiin. Kyllä. Puoli ja toisin. Jep. Et ihan niin kuin omien intressien mukaan on mahdollista joustaa, mikä on todella hienoa. Et se on aika pitkälti kiinni siitä, että mitä sä haluat opiskella. Eli pääaineestahan ne niin kuin on kiinni, että onko se sitten DI-tutkinto vai onko se FM-tutkinto. Ja mä itse tavallaan henkilökunnan näkökulmasta katon tätä, on tietysti niin kuin enemmän tähän DI-tutkintoon nyt perehtynyt. Mulla on semmoinen jonkunlainen ajatus, mielikuva siitä, että nimenomaan maisteripuoli on jossain määrin joustavampaa. Tietyllä tavalla sä pystyt maisterilinjalla tekemään hyvin samankaltaisen tutkinnon kuin DI-puolella, ottamaan hyvin samankaltaisia kursseja, kun taas DI-puolella mennään ehkä niin kuin putkimaisemmin ja se jousto on vähäisempää. Onko sulla, Nikos, tähän, pystytkö vahvistamaan tämmöistä ajatusta? Kyllä mennään aika tämmöisellä putkimaisella mallilla, mutta on kuullut, että ihan kauheasti valinnanvaraa tavallaan sivuaineiden puolesta esimerkiksi ei ole. Että jos haluaa jonkun vähän erikoisemman sivuaineen siihen mukaan, niin voi joutua vääntämään aika paljonkin. Ja hyvät perustelut pitää olla sille, että miksi se nyt sopii tähän tutkintoon. Aivan. Joo. Että nämä pitkälti pohjautuu siihen, että miten ne tutkinnot on rakennettu ja mitä on niinku suunniteltu, että sä niistä saat. Niin nämä DI-linjat on just aika niinku tarkemmin ehkä rajattuja siinä, että niinku halutaan varmistaa tietyt asiat. Kyllä. Joo. Tai semmoiset niinku tietyt valmiudet antaa. Ja jos siellä on hirveästi niitä vapauksia, niin silloin ei välttämättä päästä niihin lupauksiin, mitä se tutkinto-ohjelma sulle lupaa. Joo. Kun FM-puolella on just vähän silleen ehkä vapaampi se, miten sä haluat rakentaa sen sun oman tutkinnon. Mutta nythän niin kun, esimerkiksi tämä DI-linja, jossa minä olen, niin siinä on sitten taas vähän vähemmän valmista rakennetta. Aivan. Versus esimerkiksi ohjelmistotekniikka. Joo. Että niitäkin löytyy. Eli ainakin toistaiseksi vielä eroja on. Joo. Kyllä. Toki saattaa olla, että tässä on muutoksia tulossa. Tämä DI-koulutuksen laajeneminen tulee vaikuttamaan myös tietotekniikan puolen DI-opetukseen, ja siinä saattaa tulla muutoksia tähän näin. Mutta se selviää, kyllä. Selviää seuraavien kuukausien aikana. Miten tämmöinen niin kuin teekkari henki
Mä oon itse, kun multa on tätä kysymystä kysytty, niin just puhunut näitä, että hyvin, opinnot on hyvin samankaltaisia, mutta sitten mä oon nostanut tämän, että niin teekkarihenki ehkä on sit jotenkin erottaa sitten tämän TI-koulutuksen maisteriopinnoista. Mutta mitä tämä teekkarihenki tarkoittaa ja onko tämmöinen ero oikeasti olemassa? Kyllä se näkyy ehkä vähän opiskelijakulttuurisisällössä ja ulospäin teekkarit näkyy tietty parhaiten niistä tupsulakeista, mutta sitten kun talvi tulee ja niitä ei enää käytetä, niin en mä usko, että ulkopuolisella sillä on niin väliä, että onko se huutava opiskelija sitten teekkari vai ei. No siis sanotaan näin, että kun sehän on sellainen, että ei pelkästään Turussa vaan teekkari, tämä on niin kuin pitkin Suomen orjakouluja ja ne on sellaisia, että esimerkiksi pelkästään Digitäryyn niin kuin jäsenet eivät niin kuin automaattisesti ole teekkareita, vaan siis myös esimerkiksi tuossa Nukleuksessa, niin sieltä löytyy teekkareita, että se on niin kuin, sellainen yhteinen identiteetti tavallaan sillä puolella. Toisin kuin esimerkiksi Asteriskilla, niin me puhutaan, että me ollaan niin kuin riskejä, no. Se on meidän identiteetti, mutta se on niin kuin kuitenkin rajaa, että ne, ketkä niin kuin Asteriskissa on mukana. Mutta tämmöinen teekkarikulttuuri, niin se yhdistää ihmisiä niin kuin ympäri Suomen. Ja niin Digit ja Asteriski on molemmat sinänsä avoimia järjestöjä, että kuka tahansa pystyy kyllä oikeastaan liittymään, mutta se opintoala sit määrittää sen, että mikä se identiteetti loppupeleissä sit on. Kyllä. Tekniikan opiskelijat on teekkareita ja sitten tietojenkäsittelijät on riskejä ja näin tämä toimii aika monella muullakin alalla. Joo, mä luulen, että täällä Turun yliopistossa niin Digit ja Asteriski on tehnyt niin pitkää yhteistyötä, että toisaalta itse tunnen jonkun verran niitä alkuaikoina, niin Asteriski on vaikuttanut Digitin toimintaan ja tuonut sitä avoimuutta. Ja sitten toisaalta ehkä tämä Digit on sitten Asteriskelle opettanut sitä teekkarihenkeä, että ehkä se on niinku laajennut sitä laajemmin meidän opiskelijoille. Kyllä, miten mä niinku miellän, että me ollaan niinku tämmöisiä pelijärjestöjä in a way. Meillähän on yhteiset tilatkin täällä Turun yliopistossa ja jäsenet ovat niinku kavereita keskenään ja pyörivät samoissa tapahtumissa ja tehdään tosi paljon yhteistyötä. Et ollaan niinku erilaisia, mutta silti niinku hyvin tiiviisti tekemisissä. Jep. Vaikutteet otan puolia toisia, ettei siltä oikein voi välttyä näin läheisessä yhteistyössä. Miten mitä väläytettiin, tai mistä jo puhuttiinkin, tämä tekniikan koulutuksen muutos, niin miten tunnette opiskelijakenttää, niin onko se jotenkin vaikuttanut opiskelijoiden mielialoihin, onko jotain, odotetaanko tätä vai onko se vain yksi asia muiden joukossa? Ei se varmaan riviopiskelijalle tunnu niin paljon ennen kuin ne muutokset sitten tulee käytäntöön. Just varmaan meilläkin kandivaiheet myllätään aika paljon, siinä kun tulee uusia aloja. Näistä taas ehkä aineellista toimijan näkökulmasta niitä kysymysmerkkejä on aika paljon. Ruvettiin miettimään, että mistä esimerkiksi tuutorit saadaan näille uusille aloille ja meidänkin sisäotto kasvaa, niin siinä ollaan itsekin vähän ihmeissään pelkästään omien uusien fuksien kanssa. Kyllä. Jep, sanoisin saman, että niin kuin ne, ketkä sitä eniten tällä hetkellä todennäköisesti miettii, on niin kuin ainejärjestöaktiivit ja sitten niin kuin ne, kenellä on sitä vastuuta niistä järjestöistä. Ja totta kai kun tapahtuu suuria muutoksia, niin se on vähän pelottavaa ja jännittävää samaan aikaan. Ja niitä kysymyksiä tosiaan on ja ne tullaan niin kuin sitten kohtaamaan parhaimmalla mahdollisella tavalla vuoden sisällä. Aika nopeasti tulee kaikki muutokset. Tavallaan toivoisin, että niin kun olisi jotain varmaa tietoa mahdollisimman aikaisin, että pystyy valmistautumaan. Mutta ilmeisesti se lyödään lukkoon sit kun lyödään. Eli todennäköisesti vähän ennen kuin uudet opiskelijat tulee. Joo, totta kai tässä varmaan, ja puhutaankin tosi tiukasta aikataulusta, niin tässä vielä niin kuin joudutaan asioita suunnittelemaan ja rakentamaan. Ja tietysti toivon mukaan pystytään opiskelijoita ottamaan mukaan näihin asioihin. Ja totta kai nyt jo on opiskelijajäseniä näissä tiimeissä, jotka kyllä asioita suunnittelee. Tämän keskustelun tarkoitus on jotenkin niin kuin hakea sitä, että mikä rajanvetoa siihen, että mikä on DI-koulutuksen luonne ja mikä on maisterikoulutuksen luonne
mä en tiedä yhteenvetoinen, päästäänkö me mihinkään konsensukseen vai onko konsensus se, että se rajanveto on aika vaikeaa, että sieltä löytyy semmoista niin kuin teekkarikulttuuria ja sitten löytyy semmoista ehkä tota noin, niin, vapaampaa opintojen rakennetta, mutta tosi monet asiat on sitten samoja näissä kummassakin opintosuunnassa. Että jos joku esimerkiksi miettii nyt, että kumpaan tota noin, niin, opintosuuntaan hakee, niin me ei varmaan tässä pystytä aukotonta vastausta antamaan. Ei varmaan. Se pitää muistaa, että mitä lopullisia valintoja tai erottavia tekijöitä tavallaan niin kuin on. Että voi lähteä kokeilemaan, jos joku muu tuntuu kiinnostavammalta, niin sitten voi aina vaihtaa. Ja sitä kautta sitten ehkä luoda sen oman näköisen opintopolun ja tutkinnon. Kyllä. Kyllä mulle oli ainakin aika harmaata silloin se ero, kun itse hain. Niin mietin, että niin kuin kumpaan lähden ja päädyin sitten hakemaan molempiin ja pääsin sitten tietojen käsittelytieteisiin ja sinne sitten jäin. Ja seurasin siinä vierellä sitten, että mitä siellä tietotekniikan puolella. Että jonkin verran eroja on, mutta niin kuin aika samoja naamoja molemmista pääaineista löytyy useammaltakin kurssilta. Ja tämä on varmaan mun mielestä niin kuin sanoin, huojentava esimerkki, jos ruudun toisella puolella nyt on just niin kuin valintaa pohtiva henkilö, niin jos sen nyt osaa haarukolle, että IT-ala on se, mikä kiinnostaa, niin tällaiset kuitenkin pystyy kohtuullisen helposti vaihtamaan näitä linjoja, jos alkaakin joku toinen asia inspiroimaan enemmän täällä alan sisällä. Kyllä. Ja semmoinen joustavuus, niin sehän vaan lisää motivaatiotakin. Kyllä. Hyvä. Ehkä saatiin jotain vinkkejä katsojille tästä näin ja ajatuksia herätettyä ainakin. Kiitos paljon keskustelusta. Kiitos. Kiitos.